Word-tekstinkäsittelyohjelmassa kappaleita voidaan kopioida ja siirtää leikepöydän avulla. Leikepöytä löytyy aivan ikkunan vasemmasta yläkulmasta. Jotta voimme kopioida tai siirtää tekstiä asiakirjassa tai asiakirjojen välillä, täytyy siirrettävä tai kopioitava teksti ensin valita. Valitseminen tapahtuu Wordillä hiiren ykköspainikkeella. Tässä tehtävässä tarkoituksena on järjestellä kappaleet oikeille paikoilleen. Kuten huomataan, kappale 1 on omalla paikallaan, mutta siellä seuraavana on kappale 3-6, joten tästä välistä puuttuu ilmeisesti kappale 2. Käyn etsimässä puuttuvan kappaleen asiakirjasta ja täältähän tämä löytyy. Kakkoskappale alkaa sivun alareunasta ja jatkuu seuraavalle sivulle, mutta se ei haittaa. Valinnan lähden tekemään täältä aivan kappaleotsikon etupuolelta ja maalaan hiiren ykköspainike pohjassa kappaleen viimeisen sanan loppuun. Kappaleen muuttuu harmaaksi, josta tiedetään, että nyt valinta on kohdallaan. Sen jälkeen napsautan täältä leikepöytätyökaluista leikkaa työkalua, jolloin meidän äsken valittu kappale häviää näkyvistä, mutta on tallessa leikepöydällä. Leikkauksen jälkeen siirrän hiiren kursorin sille kohtaa, minne haluan äskeisen leikatun kappaleen liittää. Napsautan oikeassa kohdassa ja seuraavaksi napsautan leikepöytä työkalujen liitepainiketta. Ja näin. Kappale on siirretty oikeaan kohtaan.